Pieni demo tässä vaiheessa muutamasta asiasta, jotka on tullut vastaan nytten tällä kurssilla joidenkin osalta, mutta jotka on ollut aikaisemmillakin kursseilla vähän semmoisia ongelmia, niin käydään nytten tässä esimerkinomaisesti. Harvinainen demo siinä mielessä, että minä näytän teille, mitä ei pidä tehdä. Näytän kyllä semmoisen, että miten sitten tehdään paremminkin, mutta tämä tulee nytten muutamassa kohdassa kurssilla vastaan, ja mä oon ottanut täällä yhden esimerkin, mistä asiasta on kyse ja missä se on mainittu. Eli täällä kotitehtävissä, kun olette käynyt toivottavasti jo muutamassa, niin tämä on nytten kotitehtävän neljännestä osasta tehtäväannosta. Täällä näkyy nämä arviointikriteerit. Ja muutamia tähän tehtävään liittyviä asioita, mutta sitten täällä on tämmöinen kohta isot ongelmat, mikä on vähän tämmöinen yleisempi ja useammassakin noissa tehtäväannoissa, ja on mainittu näistä asioista muistaakseni jossakin Ilkan luentovideossa, mutta me ollaan yritetty olla vähän niin kuin mainostamatta näitä asioita, jottei niistä hoksattaisi ottaa vinkkiä, koska nämä on sellaisia asioita, jotka nimenomaan ei saisi näkyä sillä koodissa, koska ne on joko hankalia tai ne aiheuttaa ongelmia enemmän kuin ratkaisee niitä. Ja näitä on silti jostakin napattu. Nämä on jostakin vaan lähtenyt kiertämään semmoisina ohjelmointitapoina, joita ei saisi käyttää. Ja käydään nyt esimerkinomaisesti sitten, mitä ne on ja miksi niitä ei saisi käyttää ja mitä ongelmia niistä seuraa. Mutta globaalit muuttujat, eli semmoiset muuttujat, jotka on funktioiden ulkopuolella, goto-käskyt, eli ehdottomat hyppykäskyt ohjelman eri osien välillä, funktioiden käytön käyttämättä jättäminen tai tälle. Nämä on semmoisia asioita, jotka on ollut aina automaattinen tehtävä peilaa täysin. Niin kuin huomaatte, että jos joku näistä on, niin se on heti miinus niin monta pistettä, kun siitä olisi voinut kotitehtävässä saa. Tämä sama sääntö toki pätee kotitehtävän lisäksi myös niihin ohjelmointitehtäviin. Mutta käydään pieni demo tosiaan siitä, että mitä nuo rakenteet, mitä ei saa käyttää, käytännössä tarkoittaa, ja miten se koodi on, miltä se näyttää, jos se on hankalampaa ja huonompaa sitten noiden rakenteiden mukanaolon takia, ja sitten verrata, että miltä se näyttää, jos se tehtäisi siisti. Ihan vaan, että kävisi selväksi, että ei sitten näin. Otan tuon pois sitten, kun lähdetään tekemään sitä hommaa, miten se kuuluisi tehdä. Tehtävä anto. T-ohjelma, joka kysyy käyttäjältä kaksi kokonaislukuja, tulostaa niiden summan erotuksen ja lukujen yksi summan. Käytä laskennassa funktio. No, tämä nyt ei tee yhtään mitään järkevää tämä ohjelma, mutta sen tarkoitus onkin toimia demona, että kunhan tehdään jotakin, jotta se on sama asia, mitä tehdään sitten koodin. Ja kun käytetään laskennassa funktiota, niin tehdään se funktio. Nyt, no joo, mä kerron tässä vaiheessa, että mä oon yrittänyt tätä noin viikon tätä demoa hahmotella kokoon, ja tämä osa, missä pitäisi tehdä niin kuin ei saisi tehdä, on ollut hirveän hankalaa mulle saada tehtyä, koska ajatukset menee automaattisesti, että pitäisi tehdä jotenkin toisin, ja nytten tässäkin huomaa, että aina jo tämänkin olisi voinut tehdä nytten niin kuin ns. Väärin, mutta ei nyt oteta ihan kaikkia kerralla. Ja tehdään tummaa, noin. Tehdään funktion prototyyppi tuohon. Me tarvitaan kaksi kokonaislukua, summa, erotus ja okei. Me tarvitaan muuttuja tulokselle ja muuttuja kummallekin yhteenlaskettavalle. Ja jatketaanpa siitä. Maini. Ja tehdään se int summaa funktio tuonne. Ja aloitetaan kehottamalla käyttäjä, että print anna eka
Luku. Ja skanffataan se vaan ihan normaalisti. Tuonne eka lukumuuttujan. Ja koska tämä on demo, että ei näin, niin tehdään kopipasta koodausta, koska sekin on huono juttu. Koska siinä yleensä kopioidaan myös virheet, jos ei ollut tarkkoja. Ja toinen luku, toka lukumuuttuja. Ja sen jälkeen summa on eka luku plus toka luku. No sitten tulostetta. Print laskun tulos on prosentti D ja summa. Ei sinänsä pitäisi olla mitään uutta ja erikoista vielä tässä vaiheessa. Sitten se toinen laskutoimitus, eli erotuslasku. Ja tässä vaiheessa nyt mennään siihen, että jostain syystä tämän tyyppiset ratkaisut on lähtenyt kiertämään. En tiedä, niin kuin, onko tässä jotakin ajatusta, että helpompi tehdä näin tai muuta, mutta tämä aiheuttaa niin sanottua spagettikoodia. Eli jos me tehdään vaikkapa tuommoinen pätkä kuin laskeminen tuonne loppuun. Ja nytten sitten katsotaan, että tässä piti laskea nytten niiden eka luku miinus toka luku erotus. Ja seuraavaksi meidän pitäisi tämä tulostaa, tämä vaihe taas tästä, mutta koska meillä tuolla on jo tulostusta, niin hyödynnetäänpä tässä samaa kohtaa tulostus ja tehdään siihen vielä vähän kierroslaskuria silleen, että me tiedetään, että kuinka monen laskutoimituksen tulos tuo on, mitä me tulostetaan, koska me käytetään samaa laskua nyt useammassa, niin tehdään tämmöinen kierrosmuuttuja, jota käytetään tuossa laskun. Tulos on näin ja käytetään sitä kierrosmuuttuja siinä ja lisätään siihen yksi, koska ihminen aloittaa laskemisen yleensä ykkösestä, vaikka tietokone aloittaa sen nollasta. Jos tämä oli ensimmäinen kierros, niin meidän pitää silloin kasvattaa kierrosmuuttujaa yhdellä ja mennä tuonne laskeminen osastolle. Me ei käytetä sitä nytten tuossa, vaan mennään tuolta ifin sisältä vasta. Jos kierros onkin toinen kierros, niin okei, kierros kasvaa edelleen, mutta mennäänkin toiseen kohtaan koodia. Laske kakkoskohtaan. Siellä tehdään tämä summa 1 plus 1 lasku ja mennään takaisin tulostuskohtaan. Ja tuolta hypätään nytten tuonne tai tuolta hypätään tuonne ja sieltä hypätään nytten tuonne. Ja jos me ollaan käyty nytten 1, 2, 3 kierrosta sitä tulostusta, niin me ollaan tehty kaikki mitä tarvitaan ja return 0 sitten. Tuossa pitäisi nyt olla, ne oli jäänyt sulkumerkki, tuolta puuttu pilkku, typoja sattuu. Mutta nytten, jos katsotaan, niin anna ensimmäinen luku vaikkapa 5 ja toinen luku vaikkapa 2, ja se laskee nytten nuo 3 eri laskutoimitusta. 5 plus 2 on 7, 5 miinus 2 on 3 ja 1 plus 1 on edelleen 2. Okei. Tämä nytten oli se, mitä niin kuin haettiin tulostuksena, ja joo, tämä toimii siinä, että se antaa sen tulostuksen. Mutta tämä ei todellakaan ole nytten se, miten me halutaan, että näitä koodaillaan. Ensiksikin globaalit muuttujat. Nämä aiheuttaa ongelmia, varsinkin jos ohjelmien koko vähän kasvaa, koska
vaikka nämä niin kuin välittää tietoa tietyllä tavalla, tai se tieto on sellaisessa paikassa, mistä siihen voidaan päästä useammasta kohdasta ohjelmaa, niin sen vaikutus on tässä vaiheessa monesti se, että hei, ei tarvitse ajatella funktioiden parametrien ja paluarvojen välitystä, mutta ongelma tulee siitä, että koska sitä ei tarvitse ajatella, niin sitten tulee tehneeksi hyvin herkästi sellaista koodia, joka tekee jotakin muuta kuin mitä ajattelee, koska kaksi eri kohtaa koodia käsittelee samaa tietoa, vaikka niiden järjestys tai vaikutusalue ei olisi tarkoitus ollakaan sellainen, että niihin niin saisi käydä. No, toinen juttu on sitten se, että meillä on funktioiden käyttö laskennassa, pitäisi käyttää funktioita, ja teknisesti tämä tekee sen, mutta tässä ei ole nytten hyödynnetty funktioita ja niiden vahvuuksia sillä tavalla kuin ehkä pitäisi. Tässä on vaan niin kuin tehty käytännössä hyppykäsky, että kun ohjelma alkaa, niin hyppäpä tuonne funktioon, vaikka voitaisiin tehdä esimerkiksi jotakin muuta täällä mainissa ja jotakin muuta täällä funktiossa sitten, kun nytten kaikki toiminta käytännössä on pistetty tuonne funktioon. Ei hirveän hyvä. Sitten täällä funktiossa itsessään on käytetty tätä goto-käskyä ja niin sanottuja labeleitä, jotka sanovat, että kun pääset tälle riville, niin hyppäpäs tolle riville. Ja näitä niin kuin varten on ollut monella sitten, tai näitä on käytetty ehkä minun arvioni perusteella siksi, että meidän if-else-forit, toistot, switch-caset, tämmöiset rakenteet tuntuu jotenkin haastavammilta miettiä, niin sanotaan, että no hyppää tonne ja sitten hyppää tänne. Mutta ongelmaksi näistä nämä muodostuu siinä vaiheessa, kun koodi koko alkaa kasvaa ja jos joku toinen lukee sitä koodia, niin se seuraaminen, että mihin mennään missäkin vaiheessa, on hirveän työlästä. Ja mitä työlämpää koodin logiikan seuraaminen on, sitä helpommin sinne jää semmoisia hyppyjä tai toimintajärjestyksiä ehkä olisi paras sana, mitkä sitten aiheuttaa bugeja koodiin. Ja mulle aikanaan sanottiin itselle vastaavalla kurssilla harkkatyössä, että kun harkkatyöstä piti kirjoittaa selkkari, että jos goto-käskyjä käyttää, niin se pitää perustella sinne selkkariin 10 sivua sitä, että miksi käytti sitä, eikä niin kuin turvallisempia ratkaisuja, kuten if-elsejä tai muita vastaavia ohjausrakenteita, niin se oli 10 sivua per käytetty goto-käsky. Eli se pitää hyvin, hyvin osata perustella. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että sinä et voi perustella sitä tarpeeksi hyvin, eli ei käytetä niitä goto-käskyjä. Spagettikoodi on yleensä se termi tosiaan, mitä käytetään tästä, mutta sen voi ajatella, että se on turha monimutkaistus siihen ohjelmakoodin rakenteeseen, jos ajatellaan, että se on muuten niin kuin järjestyksessä. Ja sitten ohjausrakenteet aiheuttaa, että joko tai, eli if else, tai sitten on joku toistorakenne, joka toistaa tiettyjä rivejä. Niin tämä sotkee semmoisen ajattelun, että välillä voidaan mennä täällä, ja sitten mennään tuolla, ja sitten mennään tuolla, ja yhtäkkiä ollaankin, että oho, mitäs tässä tapahtuu. Eli ei näin. Miten sitten vastaava homma pitäisi tehdä? No, käydään toki sekin. Vai oliko tässä jotakin, mitä huomaatte vielä outouksia ja muuta? Sisennysten kanssa kannattaa olla tarkkana, että ne menee silleen, koska sekin auttaa lukemista. Kommentteja kannattaa käyttää, mä oon itse huono siinä. Tää on klassinen, että don't do as I do, just do as I say. Mutta se on ehkä nyt, että mä ajattelen itse vähän
huonosti vaan sen lopputuloksen kannalta, enkä sitä prosessin dokumentointia ja opiskelijaa, kun katsoo näitä, mutta eipä siinä mitään. Tätä koodia ei siis todellakaan kannata edes katsoa enempää. Tehdään sama asia vähän paremmin. Include. Ja me tarvitaan tänne se funktio edelleen. Sanotaan sitä vaikka laske, mutta tehdään myös toinen funktio sitä tuloksen tulostamista varten, koska se auttaa meitä tässä kokonaistilanteessa. Int main void. Ja tehdään nuo muuttujat tänne mainiin, mitä tarvitaan. Summa on 0. Ihan sinänsä samat muuttujat, mutta niiden niin kuin sijainti vaan on nyt täällä mainissa, koska me ei tarvita niitä muualla. Tulostetaan tänne ne kehotteet. Ja luetaan confilla. Ja sitten ensimmäinen laskutoimitus. Ja otetaan se tuolta funktiosta nytten. Ja käytetään laskefunktiota ja otetaan sen tulos talteen summa muuttujaan. Ja eka luku ja toka luku on sinne funktiolle lähtevät tiedot. Jolloin meidän pitää muuttaa tuota laskefunktiota ottamaan vastaan kaksi int-tyyppistä tietoa. Okei. Tehdään tuo laskefunktio nyt samalla. Int. Laske, int luku 1, int luku 2. Ja jos tämän tarkoitus on vaan summata nuo parametrina tulleet luvut, niin me tarvitaan täällä yksi muuttuja, sum, joka on luku 1 plus luku 2. Noin. Ja int-tyyppinen return ja sum. Niin nyt tietää, että noiden kahden luvun summa on se, mikä tulee takaisin tuolta. Ja niin kuin tämä kutsu jo olettaakin sen. No sen jälkeen tulosta. Mitä tulostetaan on se summa ja kierros on nyt eka kierros. Okei, tehdään funktio samalla, kun siihen tehdään kutsu. Nämä voi tehdä toki eri järjestyksessäkin. Mä nyt teen tässä vaiheessa näin. Tulosta funktio ja int tulos, mitä tulostetaan, ja int kierros. Ja printtaus. Laskun. Nämä on ihan siis samoja, nämä tulostuskomennot kuin tuossa äskeisessäkin. Koska meillä on nyt void-tyyppinen funktio, niin me ei palauteta mitään tulosta tai lukua sieltä niin kuin int-tyyppisessä tai jossakin muussa, mutta me silti voidaan käyttää returnia. Tuossa äskeisessä versiossa, missä oli, että älä tee näin, niin siinähän returni jäi jonnekin sinne koodin keskelle, mikä myös aiheuttaa sitten niin kuin ongelmia sen koodin seurattavuudessa, koska yleensä ajatellaan, että jos sulla on yksi funktio, niin sulla on yksi returni. Ja se returni on yleensä siellä lopussa. Muut vaihtoehdot siihen suoritusjärjestykseen sitten tulee sillä, että käytetään niitä ohjausrakenteita ja muuttujia. Mutta tuon pitäisi nyt tulostaa sen summan, ja että se on ensimmäisen laskukierroksen juttuja. No toinen versio oli sitten se niiden erotus. Ei käytetäkään laskefunktiota, vaan tehdään se lasku tässä. Voitaisiin käyttää tuota laskefunktiotakin, mutta jos erotusta halutaan laskea summana, niin me voidaan tehdä se tietenkin, että se on kahden luvun erotus tai sitten luvun ja sen negaation summa. Eli eka luku miinus toka luku voisi toimia. Mä pistän tuohon nyt vaihtoehoksi, että tämä voisi olla tietenkin myös, että summa on
laske eka luku miinus toka luku. Sama asia. Mutta tulostukseen se ei vaikuta, summa ja toinen kierros vaan. Ja summa on 1 plus 1. Tämä oli se kolmas lasku, mikä piti tehdä. Tulosta funktiota voidaan taas kutsua summalle ja kierros numerona 3. Ja sitten ohjelma loppuu. Eli jos huomaatte, niin tässä tehdään niin kuin funktioille ensinnäkin pieni semmoinen yksi homma, mutta tee se hyvin. Ja sitten voidaan käyttää sitä funktiota uudestaan. Tulosta funktio ehkä tässä niin kuin, tilanteessa korostaa, että mikä hyöty siitä on. Me voidaan tehdä yksinkertaisempaa koodia tänne mainiin, kun funktioiden yksityiskohdat siihen toteutukseen jää sitten sinne funktion omaan skouppiinsa. Edetään järjestyksessä pois lukien funktiohypyt. Me ei tarvita if-elsejä, ei tarvita ifejä, ei tarvita kotoja, ei tarvita globaaleja muuttujia, koska tieto liikkuu parametreissa. Niihin ei pääse siinä välissä kukaan muu kiinni. My bad. Se oli mainin returni, niin se on. Annetaan return 0 tiedoksi käyttöjärjestelmälle takaisinpäin. Ja nyt jos katsotaan tätä, niin annetaan ne samat luvut, 5 ja 2, 7, 3 ja 2. Eli tekee ihan tasan saman lopputuloksen, mutta on koodina huomattavasti niin kuin luettavampaa, hallittavampaa, helppokäyttöisempää ja myöhemmin voidaan sitten esimerkiksi funktioita ottaa ja käyttää niitä toimintoja muissa ohjelmissa helpommin. Eli meillä on nytten muutamia asioita, jotka on semmoisia ehdoton ei-kategoriassa ohjelmoinnissa käytettäviä juttuja, eli nuo gotot ja globaalit muuttujat. Nämä on automaattisesti sellaisia, jotka pistää tehtävän niin kuin nollille ja pitää korjata. Tarpeettomat funktiot, ne on lähinnä tarpeettomia, niin kuin siinä, että hypätään mainista suoraan seuraavaan eikä tehdä mainilla mitään. Se ehkä vaan osoittaa tosiaan, että ei olla vielä hahmotettu sitä funktioiden käytön merkitystä ja hyödyllisyyttä ja miten tietoa liikutellaan funktioiden välillä helposti. Niin tämä on ehkä tämmöinen yksi vaan, mitä on tullut vastaan, joka kannattaa ottaa huomioon. Ja sitten nämä niin sanotut AI-botit ja niiden käyttö, sitäkin tuli tuolla vastaan. Ja ongelma niissä on lähinnä se, että niiden käyttö sinänsä on, niillä on merkityksensä, kyllä mä sen tajuan, mutta se merkitys on sellainen, että jos sä tiedät mitä teet, niin se on helpotus, mutta jos yrittää opiskella näitä asioita, niin kuin mä taisin jossakin postauksessa jo aiemminkin pistää, niin tässä vaiheessa niiden käyttäminen ja niihin niin kuin tavallaan 100-prosenttisesti tukeutuminen vaan haittaa sitä oppimista, jota tarvisi, jotta niistä saisi hyödyn niistä semmoisista AI-työkaluista tai Large Language Model-työkaluista, niin kuin niitä pitäisi kutsua. Niin jos niitä tässä vaiheessa käyttää, niin se on vähän niin kuin, että miksi ampua itseään jalkaan. Ei kannata ottaa nyt tässä vaiheessa sitä käyttöön, koska sitten jos nyt opiskelee nämä asiat kunnolla silleen, että tietää mitä siellä ongelmia voi tulla niiden käytössä, niin niistä saa sitten enemmän irti myöhemmin. Miksi mä tämän sanon nyt tässä yhteydessä? On se, että me päivitettiin nuo VPL-tarkastimet, ja mä käytin siihen päivityksen tekemiseen itse ChatGPT:tä ihan testimielessä, ja mä voin sanoa, että se skripti oli haastavaa tehdä, koska ne jokainen vaihe
oli semmosia, että siinä hei, tuota pitäisi tehdä ehkä noin ja miksi tuo on noin ja eikä tuo, tuossa pitäisi ottaa huomioon tämä. Ja mä tein niin kuin varmaan 40-50 kierrosta sitä chattikyselyä sille, että parannappas vähän tuota vastausta. Mutta jos sen olisi ottanut sen vastauksen niin kuin annettuna, että hei näin tämä pitää tehdä ja tämä on se vastaus, niin se jäisi aika kauas siitä, mitä haetaan. Mikä oli nytten havaittavissa, koska kun me päivitettiin nuo tarkistimet sillä vihdoin jotenkuten toimivalla skriptillä, niin sitten käytiin samalla myös kahtumassa niitä, että minkälaisia vastauksia teillä on niihin tehtäviin. Ja yllättävän monella oli siellä käytetty tämmöistä, että otettu ensimmäinen vastaus suunnilleen ChatGPT:ltä ja pistetty sinne ja oho, miksi tämä ei toimikaan. Mutta itsessään se tarkistiskripti on vielä vähän work in progress, mutta sen päivittäminen on aika työlästä, niin jos huomaatte, että se toimii teidän jonkun tehtävän kanssa niin kuin oudosti, että se pitäisi mennä läpi, mutta tarkisti ei vaikka päästäkään tyylitarkistuksesta nyt läpi, ilmoittakaa meille. Me voidaan katsoa ne toki vielä käsiin ja muuttaa pisteytystä ja ottaa huomioon sitten, että minkälaisia asioita siellä se skripti nytten ottaa jostain syystä väärin tarkastukseen mukaan. Esimerkiksi semmoinen, että jos funktion lopettavan aaltosulun kirjoittaa samalle riville sinne loppuun kuin viimeisen koodirivin siinä funktiossa, niin se tunnistaa se virheellisesti nytten globaaliksi muuttujaksi taisi olla. Mutta eihän se pitäisi olla niin, niin me voidaan korjata se sitten käsin. Mutta käytännössä se tarkoittaa nyt, että kaikki palautukset on ajettu uudestaan tarkistimen läpi. Käykää katsomassa kaikki oman, niin kuin, omien palautustenne tilanne, vaikka siitä Moodle-etusivulta, kun näkyy vaaditut ohjelmointitehtävät, niin jos tässä on ollut joku tehtävä vihreälle ja se on muuttunut nyt punaiselle, niin sen näkee helpoiten tästä. Kaikki pitää olla vaadituissa vihreällä. Ja jos siellä nyt on yllättäen jotakin punaista, niin käykääpä katsomassa, onko siellä käytetty globaaleja muuttuja tai kotokäskyjä tai jotakin tämmöistä. Ja jos on, niin korjatkaa niin, että niitä ei ole käytetty. Arviointiperusteet ei ole siis tässä nyt mitenkään muuttunut tai tullut mitään yllättävää lisää. Nämä on ollut koko kurssia ja sellaisia, että ei näin, mutta koska ilmeisesti jossakin niitä on aina kiertämässä sellaisia esimerkkejä, että hei, tämä voi tehdä näin, ja sitten käytetään jotakin näitä rakenteita, joita ei tulisi, niin ehkä nyt vaan valvonta on kiristynyt siinä mielessä, että katsotaan automaattisesti nuo, että käytetäänkö jotakin sen suuntaista koodipätkää, ja jos käytetään, niin sanotaan, että no can do. Joo. Tähän vielä loppuu ehkä esimerkki siitä, että miksi globaalit muuttujat on huonoja, koska niiden huonouden tai ongelmien demonstrointi vaatisi ehkä vähän isompaa ja monimutkaisempaa koodia, kun tässä on yhdessä demossa aikaa tehdä, niin Star Trek Reference. Yksi määrittää, että mikä on käsitteen hot numeraalinen arvo yhdessä tilanteessa ja toinen käyttää sitä samaa toisessa tilanteessa, ja 1,9 miljoonaa kelviniä oleva T voi olla aikaista kuumaa.